ajaa, niitten pitäisi siis. Hyvä, ei muuta kuin sieltä vaan 40. Aki vissiin tulee. Talviautoilijana mä oon poikkeuksellisen hyvä, että mä en tee koskaan mitään virheitä. Mutta on se ihan hyvä välillä treenata myös ihan tälleen turvallisissa olosuhteissa. Pidät vaan jarrua pohjassa ja väistät ne mustat keilat vasemmalle ja sitten pyrin kohti noita kahta keilaa niin, tuolla joo, edessä. Se olisi niinku sitten se kaista, mihin pitäisi päästä takaisin. Mä pysähdyn tuolla ojassa sitten. Ei, kyllä ihan tässä tasaisella on parempi. Aivan. Hei, siistiä. Ja sit lähti vähän perää irti tuossa lopussa, eikä lähtenytkin. Lähti. Miksi sä tulit niin äkkiä omalle kastalle takaisin? Kokeile 50 niin, että sä väistät tonne oikealle. Joo. Jäät ajaan ikään kuin sitä kaistaa, niin sä huomaat, että se perä tulee paljon rauhallisemmin. Joo. Tuo on varma olo. On onneksi sen verran leveä tie, ettei tähän kovin vakavia pääse tapahtumaan. Että ihan mielenkiintoista. Huomaa vain, että paljon on aina opittavaa. Tuo tuli vähän löysättyäkin vissiin. Niin mä huomasin, joo. Hei, nyt semmonen tilanne, että kun sulle tulee oikeasti livenä tämmönen väistötilanne, niin sullahan ei ole koskaan mikään kiire takaisin omalle kaistalle. Niin toivottavasti ei. No ei, koska sähän et väistä sille puolelle, jos sieltä joku tulee niin vastaan. Joo, no näin on. No mun mielestä kaikista uusin asia, mitä on ehtinyt tämän päivän kauppi, on ollut se, että miten paljon autoissa on tekniikka mennyt eteenpäin ja että miten tuo jarrutus nykyään toimii. Mä oon itse talviautoilijana vähän semmonen ehkä huonohko. Ajan aika harvoin, mutta sitäkin hysteerisemmin. No vaikeinta varmaan on se, että kuinka kovaa sitä jarrupolinta voi tosiaan painaa, jos tulee semmoinen tilanne, että tarvii saada se auto pysähtyä äkkiä, niin se, että sitä voi oikein hypätä siihen jarrupolkimelle ja painaa kunnolla sitä. On liukasta. Nyt oli aika semmonen neitijarru, aika pehmeä. Ei, nyt tuli semmoinen, että mä painoin itteeni näin. Niin, mutta sun pitää se aloitus saada lyömällä, ei painamalla. Se ei auta, kato, vaikka sä aloitat näin ja sit painat sitä lujaa vaan. Mappaat sen polkimen poikki.